Joo, hyvää huomenta kaikille. Karolina Auvinen tosiaan aalto ja kerron tässä Smart Energy Transition hankkeen tuoreesta selvityksestä, jossa katsottiin, että miten Suomi voi toimia fossiilivapaasti. Tässä selvityksessä ei, ei tota, katsottu pelkästään uustuva energiajärjestelmää. Kuulin, että Jyri Seppälä valitettavasti ilmastopaneelista ei päässyt, Joten, mutta kuitenkin, jos siihen viitataan, niin meillä on 25 vuotta aikaa siivota nämä fossiiliset pois, pois meidän energiajärjestelmässä, jos nämä ilmastonmuutoshaasteet otetaan tosissaan. Ja tästä näkökulmasta niin tämä skenaario on tehty. Eli tässä on mukana, mukana ydinvoima sillä tavalla, että siinä on Olkiluoto kolmonen laskettu päälle, mutta muutoin on sitten katsottu, että miten näillä muilla puhtailla energiaratkaisuilla saadaan sitten nämä iso 40 prosentin fossiilisten polttoaineiden osuus nykyisestä primäärienergiaa lähteistä niin korvattua puhtailla energialähteillä. Ja tämä käytännössä sitten tarkoittaa sitä, että tuulivoiman määrän pitäisi vähintään kymmenkertaistua. Sitten tämä geoterminen ja hukka lämpö, joka just tarkoittaa lämpöpumppujen hyödyntämistä teollisessa ja kiinteistömittakaavassa, niin vähintään kuusinkertaistua nykyisestä. Sitten biomassa osalta niin siihen liittyy haasteita, juuri tämä hiilinielut ja, ja tota, miten paljon sitä voidaan kestävästi hyödyntää. Siltä osin tässä laittiin oletukseksi, että ainoastaan 10 prosenttia voidaan nykyisestä lisätä, mutta sekin tarkoittaa siis 10 terawattituntia. Ja siinä oli lähtökohtana, että nimenomaan maatalouden jätteiden hyödyntämistä lisätään, mikä tarkoittaa just sitä biokaasun lisäämistä. Ja sitten hakkuissa näitä harvennustähteitä, niin niiden keruuta tehostetaan, eli ei ole oletuksena, että hakkuita lisätään. Ja sitten aurinkovoima, niin kolme terawattituntia siinä, että talvella tuulee hyvin, ja kesällä ihan niin hyvin, niin sitten nämä aurinko- ja tuulivoima ne kompensoi toisia. Sitten kuluttajapuolella taas on sitten se, että lämmön tarve vähenee ja jäähdytyksen tarve lisääntyy, niin tämä on myös otettu sitten huomioon. Okei, okay. no mutta joka tapauksessa niin sitten tästä Tämä, siis tämä skenaario tehtiin sillä tavalla, että katsottiin Energy Plan ohjelmalla vuoden ympäri tuntitasolla, että miten tehotasapaino lisääntyy, miten tehotasapaino saadaan pidettyä kunnossa. Ja tällä, tällä tapaa. Eli tota, on katsottu, että, että, millä tavalla sitten ei, ei tule näitä, että on joku hetki, milloin ei sitten saada sähköä tai lämpöä tai muuta vastaavaa. Mutta joka tapauksessa, jos katsotaan sitä, että miten nämä fossiiliset voidaan korvata, niin se tarkoittaa todella merkittävää sähköistymistä lämpöliikenne- ja teollisuussektoreilla. Ja jo se aurinko, energian ja tuulivoiman lisääminen, niin se todellakin tarkoittaa tätä. Tässä on ihan reaalisesti toteutuneita tuulivoiman tuotantoja Baltian maiden ympärillä, niin se on sitten tuon näköistä. Ja tässä on sitten aurinkosähkö ja tuuli, joten tästä nyt sitten näkyy, että se heittelehti aika tavalla. Niin sitten on aina tämä kysymys, että no, miten tämä vaihteleva, että jos aurinko- ja tuulivoimaa lisätään todella paljon, niin miten tämä vaihteleva tuotanto hallitaan? Niin ensinnäkin tuulivoimaa osalta on hyvä, hyvä että siis huomata, että se ei oikeastaan vaihtele sekuntien eikä yksittäisten minuuttien tasolla, että se on muutama minuutti viiva muutamia päiviä, milloin ne, se tuulisuus vaihtelee. Eli tämmöiset kokonaiset jaksot, niin nämä on äärimmäisen harvinaisia, että voi tapahtua, että pääasiassa se vaihtelee muutamaan, muutamasta päivästä muutamiin minuutteihin. Aurinkoenergia-osalta sitten se vaihtelu on todellakin sekuntien ja sitten tota, muutamien kuukausien tasolla. Mutta sitten jos katsotaan, että miten nämä saadaan hallittua, niin lämpövarastot on erittäin kustannustehokas tapa. Lämpövarasto pystyy jopa, lämmön pystytään siis kuukausien tasolla tätä vaihtelua hallitsemaan, ja lämpövarastot on sata kertaa edullisempia kuin esimerkiksi sähkövarastot. Sitten kulutusjousto teollisuusrakennuksissa, varastoissa, asuin- ja toimistorakennuksissa. Niiden rooli on erittäin hyvä. Ja sitten vielä nämä akut, mitkä Suomen olosuhteissa todennäköisesti pääasiassa tulee sieltä lisääntyvästä sähkö, sähköistä liikennestä ja autojen sähköakuista. Mutta näiden, näiden ratkaisujen avulla tämä, tämä vaihtelevuus saadaan, saadaan hallittua. Ja sitten tietysti näiden kulutusjoustojen ja varastojen lisäksi, niin tuotannolla voidaan myös hallita. Eli vesivoima on tullut tässä jo esiin, niin se pystyy hyvin, hyvin säätämään tätä vaihtelevaa tuotantoa. Sitten ydinvoima- ja teollisuuden CHP, ne on oletettu, että ne on tämmöistä tasasta, niin kuin nykyään niitä on vähän haastavampaa säätää. Mutta sitten se, mikä on tämmöinen uusi, missä näkyy jo nyt, että että kaukolämpösektorilla CHP-laitokset, niin niiden pitäisi ruveta sääty sää säätymään myös sitten tämän vaihtelevan tuulivoiman, tuulivoiman mukaan. Ja se tiedetään, että nämä CHP-laitokset ei ole niin nopeita siinä säädössä, mutta sitten jos nämä kulutusjoustot tulee siihen rinnalle mukaan, niin ne tuo tavallaan sen muutaman tunnin, neljän, viiden tunnin varan, millä sitten tota näitä CHP-laitoksia pystytään myös sitten ö, säätämään sen tuulivoimatuotannon rinnalla. Ja tämä olisi oikeastaan se keskeisin bioenergian rooli, eli bioenergiaa kannattaisi käyttää nimenomaan sen tuulivoiman rinnalla, että se säätää se niin kun tuottaa sen varavoiman silloin, kun ei, ei tuule. Ja tällä tavalla myös sitten sitä bioenergian, se on hyvin kallis ja rajallinen resurssi, niin sitten pystytään myös säästämään. No miltä sitten tämä sähkömarkkina näyttää tulevaisuudessa, kun tähän mennään, niin, niin sähkön hintojen vaihtelu tulee paljon lisääntymään, ja silloin kun tuuli... Ja aurinkovoimaa on paljon, niin on näköpiirissä, että sähköhinta on erittäin alhainen aina silloin. Ja sitten taas, kun sitä ei ole, niin, niin, tota, niin sitten joudutaan käyttämään kaasuturbineissa. Se on niin kallein sitä ö, biokaasua, ja erityisesti näköpiirissä, että tarvitaan sinne sitten synteettistä kaasua. Ja, ja se pitäisi sitten myös valmistaa tuulivoimalla tai muilla puhtaalla sähköllä. Mutta tämä tarkoittaa tulevaisuudessa, tässä katsottiin myös tässä skenaarioselvityksessä kustannuksia, niin energian kustannukset tulee loppupeleissä on about samat kuin tällä hetkellä loppukäyttäjille, mutta nämä kustannusrakenne muuttuu tosi paljon, eli vaihtelevaa Siis kiinteitä kustannuksia on 85 prosenttia ja näitä muuttuvia kustannuksia 15. Eli tämä tarkoittaa kyllä sitä, että pitemmällä tähtäimellä täytyy siirtyä tämmöiseen sähkömarkkinamalli 2.0. Mutta mitä sitten tapahtuu silloin, kun just tämä ei, ei tuule? Eli silloin tota, tämä kulutusjousto lämpöpumput on siinä merkittävässä roolissa, niiden sähkötehoja pystytään vaihtelemaan sen mukaan, miten nuo sähköhinnat menee. Ja sitten silloin, kun taas tuulee enemmän kuin on se sähkön, tai siis tuulee paljon ja hinnat menee alas, niin silloin on hyvä, että tankataan esimerkiksi kaukolämpöverkoissa näitä lämpövarastoja, ja sitten silloin, kun taas ei tuule, niin sitten nuo teolliset lämpöpumput kaukolämpöverkoissa, niin sitten taas hyödyntää sitä. Ja me laskettiin myös tässä skenaariossa, että mitä Helsingin tapauksessa tämä fossiilisten korvaaminen tarkoittaisi käytännössä, niin sitten pitäisi noin Katrivala, niin kuin Katrivalan lämpöpumppulaitoksi saada noin kymmenen kertaa lisää kiinteistöihin sekä teollisessa mittakaavassa. Ja sitten tuollakin se bioenergia olisi se tuulivoiman rinnalla se varavoima, ja sitä käyttäisiin myös siellä huippupakkasilla ja näin poispäin. Ja sitten nämä lämpöpumput voi tuollakin toimia sillä tuulivoimalla, joka sitten käytännössä tarkoittaa, että Helsingin lämpöpumput voisi käydä 170 tuuli, voimalalla. Mutta mikä sitten tämän tässä on niin kun haasteena, niin niin kuin tässä tuli jo eteen, niin siis tämän systeemisen muutoksen ja energiajärjestelmän sähköistymisen esteenä, niin päästöjen hinta pitäisi olla 40-80 euroa per päästötonni, jos halutaan pari pitää kiinni sitten korkea sähkövero estää lämpöpumppujen käyttöä kaukolämpöverkoissa polttamisen sijaan. Ja sitten tietysti tämä polkuriippuvuus. Systeeminen muutos tarvitsee paljon uutta teknologiaa myös osaamista, niin siinä on myös haasteita. Kiitoksia.